Fed nosti eilen odotetusti korkoja 0,25 prosenttiyksikköä ja Jerome Powellin puheet olivat sen mukaisia, että lisänostoja tullaan tuskin enää näkemään. Markkina ei ottanut tästä päätöksestä noista kommenteista mitään yltiöpositiivista pomppua, mutta ei toisaalta nähty mitään suurta romahdustakaan, kun indeksit oli vain noin joku puoli prosenttia punaisella päivän päätteeksi. Katse siirtyikin suurella osalla sijoittajista varmasti tuleviin inflaatiolukuihin, työllisyyslukuihin sekä tänään julkaistaviin Apple osavuosituloksiin. Käydään tällä lyhyellä videolla läpi kaikki, mitä tarvii tietää tästä Fedin ja Paulin päätöksistä sekä tulevaisuuden kommenteista. Ja jos sä tykkäät tämän tyyppisestä sisällöstä, tämmöiset lyhyet infopaketit on myös sellaisia, mitä sä toivoisit jatkossa näkevästä täällä, niin pistä toi tykkäysnumi pohjaan ja kanava tilaukseen siitä alta. Mutta kaikessa lyhykäisyydessään Paulin kommentit oli juuri sen mukaisia, mitä odotettiin, eli siis lisänostoista tai edes nostojen lopettamisesta ei sanottu mitään suoraan, mutta rivien väleistä ja sanavalinnoista tuli ilmi se, että Powell ja Fed uskoo, että korkotaso on nyt saatu semmoiselle tasolle, että se kiristää markkinatilannetta ja sitä kautta tulee myös esiin se, että jos inflaatio ei nyt yhtäkkiä pomppaa taas jonnekin yli 6 prosenttiin, niin myöskään lisäkorotuksia ei tulla enää näkemään. Sen lisäksi toki kommentit oli myös sen mukaisia, että jos inflaation lasku ei jatku ja jos me ei nähdä vähän lisää pehmentymistä työmarkkinan puolella, niin ei myöskään voida lähteä laskemaan korkoja. Eli tällä hetkellä nyt se on tarkasti niissä inflaatioluvuissa, että se trendi jatkuu ja varsinkin palveluinflaatio täytyy saada alaspäin, jotta voidaan odottaa sitä tilannetta, että niitä korkoja lähdettäisiin laskemaan. Mutta markkina odottaa, että tänä vuonna tullaan laskemaan noin yhden prosenttiyksikön verran korkoja. Mutta eivät tosiaan kauhean moni odottanut saavansa Paulilta mitään hirveän suoria kommentteja tässä kokouksessa, koska ensinnäkin me tullaan saamaan huhtikuun inflaatioluvut viikon päästä. Me tullaan saamaan lisää työmarkkinadataa ja me tullaan saamaan myös toukokuun inflaatioluvut. Luvut ennen Fedin seuraavaa kokousta. Eli Fedillä on kokous kesäkuussa ja sitä ennen tullaan saamaan tosi paljon lisää dataa, minkä perusteella voidaan sitten varmemmin päättää, että joko koronostot on nyt tässä tai sitten jatketaan vielä koronnostoja, jos inflaation lasku ei olekaan sen mukaista, mitä haluttaisiin. Ja Fed toi myös omassa tiedotteessaan esiin asian, mitä mä nostin tuossa tiistain videolla, eli siis lainakriteerien kiristymisen. Ja Fed kommentoi, että kiristyneet lainaolot on varmasti tuomassa viilenemistä kotitalouksille, yrityksille sekä inflaatioon. Eli todennäköisesti Fedin saama viimeinen tieto siitä, että mitä siellä lainamarkkinoilla tapahtuu, niin oli se, että siellä oikeasti ollaan nähty kiristymistä, koska tästä ei ole vielä saatu kovin mitään uutta dataa, että mitä siellä markkinalla on oikeasti tapahtunut. Ja tämä nyt viittaa siihen, että siellä tosiaan on. Ja tämä on jo itsessään NS-deflatorinen asia, koska se meinaa sitä, että talouteen tulee vähemmän rahaa kulutettavaksi. Eli markkina ei vieläkään saanut Fediltä mitään selkeää merkkiä isolle nousulle tai laskulle. Ja tämä on oikeastaan just se, mihin Fed pyrkii tällä toiminnallaan. Fed ei halua tuoda mitään liikaa romauttavaa informaatiota, mutta ne ei myöskään halua, että markkina lähtee liian aikaisin boostaamaan ylöspäin, koska ne sanoo vahingossa vähän liian pehmeästi, johonkin liittyen. Mutta oli ehdottomasti enemmän positiivinen tämä kokous ja sieltä saadut kommentit, tai ainakin tämän kokouksen sisältö oli enemmän niille mieleinen, jotka uskoo, että Fedin koronnostot on nyt ohi. Mutta nyt tosiaan vaan katse tarkkana seuraavissa inflaatioluvuissa. Muistaakseni 10. päivä toukokuuta saadaan seuraavat inflaatioluvut, ja sitten tänään saadaan myös EKPltä uusia koronnostoodotuksia ja kiinnostuksella itse odotan, että millaisia kommentteja me saadaan myös EKPn johdolta, koska Euroopassakin on kova koronnostomeininki tällä hetkellä. Eli normaalit sijoittamiset indeksirahastoihin jatkuu yhä, ja ikävä kyllä jatkuu myös inflaatiodatan seuraaminen, vaikka olisi jo kiva kääntää katsetta vähän erilaisiin asioihin markkinalla. Mutta sellainen video tällä kertaa nappaa ihmeessä jopa 100 euron arvoinen ilmainen osake tai osakkeen osa tuolta descriptionista. Se löytyy Trading212 palvelusta, mitä mä itekin käytän, ja pistä myös alalta kanava tilaukseen. Ja jos kiinnostaa, niin kurkaa tosta video, missä mä kerron, että miten mä oon jopa kuukauden päivät asunut täällä uudessa sellannissa ilmaiseksi.